Se on Sanni Remaksilta taas, terve. Me ollaan täällä Varilassa Kylväjän kujalla ja meillä on täällä tämmöinen tilava isonkin perheen tarpeisiin taipuva yksitasoinen omakotitalo. Tässä on huoneistoala 160 neliöä ja kerrosala on huimat 230 neliöä. Tuolla talon päädyssä on tilava autotalli sekä varastorakennus. Tämä on rakennettu vuonna 1994 ja sitten on tehty laajennus vuonna 2004. Oma tontti 1200 neliötä. Täältä löytyy siis yhteensä 5 tilavaa makuuhuonetta. Sähkölämmitys lisänä, ilmalämpöpumppu ja sitten on varaava takka. Ja tästä me mennään nyt sitten, laajennusosa alkaa tuosta eteenpäin sitten. Siellä on 2 makuuhuonetta tuossa laajennusosassa, mutta tämä on tosiaan täällä päättyvän kujan perällä, että on mukava sijainti ja iso piha ja aurinko paistelee koko päivä. Voisiko tämä olla teille sopiva koti? Tänne mahtuu isompikin perhe todella mukavasti. Ei muuta kuin soittoa Sannille, niin sovitaan just teille sopiva esittelyaika.